Saliinin tilalta Virroilta lähtee yli 3 miljoonaa litraa puhdasta luomumaitoa vuodessa suomalaisiin koteihin. Tällaisella tilalla on miljoona erilaista työtä ja tehtävää. Ultramonipuolinen Quatrox on siksi täydellinen työväline tällekin tilalle. Quatroxin on helppo rakentaa omat erikoistyökalut. No niitä on tehty tarpeeseen, että sen mukaan mitä on niin mielikuvitusraja. Nämä pikkuiset lähtevät kasvatustilalle turvallisesti Quatroxin avulla. Ja Quatrox auttaa pitämään sadat pihaton asukkaat onnellisina. Quatrox toimii joka tilalla. Ihan tyytyväisiä on kaikki ollut. Täällä on kumminkin, meidän taitaa olla 7 kaveria, jotka tätä käyttää. Käyttäjiäkin on. Quatrox. Headrock.